No niin, täällä menossa minun mopo tällä kertaa, niin juuni. Ja kuule on rekisterissä. Noin. Tunne mittaista. Vähän märkä, mutta sitä soitetaan. Minä en tee mitään ajovideoita, vielä mistä moppuja. Se saa olla siinä sitten. Juu. Sitten ei tuu mikään erikois pitkä. Sinänsä, että on toinen mopo siinä. Siinä on jotkut ihmeet tavaraa päällä, mutta no. Juu, no. Se on sitten